Olipa kerran maailman rumin tyttö, joka oli 10-vuotias. Hänen nimi oli Pikkuleijona. Hän ei pystynyt elämään ihmisten kanssa. Pikkuleijona oli eläinten kuningas. Hän oli sukua leijonalle. Tytöllä oli leijonan harja. Se oli eläinten mielestä hieno. Pikkuleijona oli kerran yksin metsässä. Hän näki pienen pesukarhun, joka tarvitsi apua. Hän auttoi pesukarhua ja niistä tuli ystäviä. Metsässä oli ilkeä hirviö, joka oli leijona. Hän aina kysyi, kenelle on tyttösukua. Hirviö sanoi, et ainakaan ole leijona, koska leijonat ovat hienompia. Tytöllä tuli paha mieli. Pesukarhu oli viksu ja hän kertoi, että tyttö näytti joka puolelta ihmiseltä, mutta harjasta ja päästä leijonalta. Tyttö oli kasvissyöjä. Tyttö ihmetteli, miksi leijonat syö vain lihaa. Tyttö kertoi, että ihmiset voivat syödä mitä vain. Pitää liikuttaa kovempaa. Eikä hitaasti. Nopeaa. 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 Tosi nopeaa. Nopeaa. Katso näin nopeaa. Katso näin nopeaa. Joo. Voisi olla että tässä näin vielä syönnin jälkeen. Mä pystyn täällä nostamaan. Mä pystyn kahdesta. Oppa varovainen, Ismail.